Ganja, taas rullataan, missä se väsari nyt taas onkaan. Ja grindataan taas pudia vaan, kaks gemmi grinderiin ei tunnu missään vaan. 5 grammaa päivässä polttaa budia vaan, vittu ei tolella oo välipaskakaan. Hei rarrastamaan, ota rauhas vaan ja rulla lisäkin, saisi jointeja vaan. 20 € gemmistä vaan, on ihan sika hinta taas, kohta laillistetaan ganja ganja maan, kohta laillistetaan ganja Suomessa maan. Totuus etsivää tuli pelastaan ganja kulttuuriin, älä tipaltaa sun bongia maahan, tulee ruumaa vitun jälkeä taas kolahtaa ganja maan. Lisää ganjaa aina vaan, THC-pitoisuudeltaan parasta, ja kolahtaa taas bongi uudestaan. Lisää smokkaa ganjaa vaan, lisää aina vaan, grindaa uus nuki aina vaan, ja muista ne kifit ottaa talteen sieltä vaan. Ne on parhaita, heitä ne pesän päälle vaan, siitä noin vaan. Ja vittu, että kolahtaa niin kuin ois jossain toisessa vitun ulottuvuudessa. Lisää ganjaa ganjaamaan, nyt en on taas hirveet mässyt päälle. Ehkä pitäis lähteä vaikka mäkkäriin ganjamään, ja näin se menee. Kun stoneri lifea, niin vitun stailia, älä tuu komentaa. Tää on vaan meidän stailia, stoneri lifea, nytten taas kanjaa palamaan. Lisää budia, 20 gemmiä on taas mukana. Smokkaa lisää ganjaa, hitto että kolahtaa taas lisää ganjaa. Aamu alkaa bongilla ja ilta loppuu jointilmaan, näin se menee vaan.